No niin, Vappu täällä, moikka. Eli ollaan tässä ihanan talvisessa säässä menossa moikkaamaan Raakel Liekkiä ja kurkataan vähän, että mitähän se Raakelin päässä oikein liikkuu. Sut on nähty monessa eri niin kuin jutussa mukana, on ollut näyttelijä ja juontaja ja nyt taiteilijakin. Eli mikä sun mielestä on ollut hauskinta näistä? Nyt sen verran on pakko sanoa, että näyttelijän kohdalla niin sanotaan, että mä olen pornonäyttelijä, koska pornonäytteleminen on sillä tavalla erilaista näyttelemiseen verrattuna, että siihen ei tarvitse kuin semmoisen keskinkertaisen kesäteatteritasoisen suorituksen, että en menisi väittämään, että on näyttelijä, mutta kyllä kuvataide on mulle aina ollut se kaikkein läheisin juttu, että mä sanoin 4-vuotiaana mun äidille ja isälle mun vauvakirjan mukaan, että musta tulee isona taidemaalari. Et se on tavallaan ollut koko ajan sellainen kauttalinja oleva asia, mitä mä oon tehnyt, että mä oon 15-vuotiaana muuttanut pois kotoa kuvataidelukioon opiskellakseni kuvataidetta ja sit sieltä suoraan meni opiskelemaan ammattia ja valmistuin vuonna 2001. Mutta tietenkään se ei ole niin mediaseksikästä kuin monet muut asiat, mitä mä oon tehnyt. Mut onko sulla vielä jotain sellaista haavetta, mikä sä haluat olla ihan sit, kun susta tulee vielä isompi? Hyvä kuvataiteilija, et liitän siihen sen määrin hyvä, että kuvataiteilijahan mä oon jo, mutta se on kuitenkin sellainen erityisesti maalaamisen saralla sellainen käsityöammatti, jossa voi koko ajan kehittyä, niin mä toivon, että mä oon joka vuosi vähän parempi siinä. Meillä on täällä sun kaikkia töitä esillä, tää on tää kultainen kampela, eli täällä on seinillä roikkuu nättejä kuvia ja kaiken näköisiä. Kerro vähän tästä sun näyttelystä. Osa on sellaisia rock-teemanäyttelyyn tehtyjä fanityttöjen muotokuvia. Siinä oli muut osallistujat miehiä ja he tietysti teki tavallaan rockia hyvin miehisestä näkökulmasta. Ja mä halusin nostaa omien töitteni keskiöön fanitytöt, jotka usein jää näkymättömiksi, mutta jotka on kuitenkin visuaalisesti mielenkiintoisia ja mielenkiintoisia ihmisiä. Joten mä stalkkasin niitä netissä niin kuin ne stalkkaa niiden idoleita ja piirsin sitten heidän kuvansa. Mun mielestä se on hirveän ihailtavaa, että ihminen pystyy heittäytymään sellaiseen pienen asiaan kuin jonkun toisen tekemästä työstä nauttimiseen niin paljon, että tavallaan voi siinä hetkessä jotenkin olla ihan täysin läsnä. Että se fanityttöjen heittäytyminen on mun mielestä niin kuin äärimmäisen ihailtavaa ja myös todennäköisesti onnellisuutta lisäävää. Mä oon niin kuin äärimmäisen epäkiinnostunut lätkästä. Mä joudun myöntämään, että joskus kun on ollut jotkut niin kuin lätkän MM-kisat tai jotkut muut tällaiset, niin mä en ole edes tiennyt, mitkä kisat on menossa, ja sitten mä oon joutunut kysyä siinä puolessa välissä, että mistä vouhotatte ihmiset. Kiitoksia tästä haastattelusta ja toivotan hyvää joulua. Kiitos teille.